Johan tää on yhtä saatana uittamista. Uusi ajopäivä. Mikähän päivä tänään mahtaa olla? Onko torstai? Taitaa olla torstai. Kuressaari. Aika rapsakka keli. 3 astetta lämmintä. Aika kova tuuli. No, pienet aamukävelyt ennen aamupalaa. Mun aikatauluissa ne aamupalat vois olla jopa pikkasen aikaisemmin. No on ne sentään 7.30 tänään, et pääsee ihan mukavasti. Täällä ollaan vilkuillaan maisemia, pitää tietenkin vähän katsoa, ettei tulla niskoille alas. Se olisikin kamalaa, kun ajamisesta selvii hengissä ja sit taitat niskat jossain linnanraunioilla ja rappusissa. Kamala tapa ois mennä. Kuressaaren piispan linna. Linna rakennettiin 1300-luvun lopulla Saarenmaan saksalaisen piispan käskystä. Se toimi sekä hallinnon että puolustuksen keskuksena. Poikkeuksellista on, että linna on säilynyt lähes alkuperäisessä koottilaisessa muodossaan. Se ei ole kokenut suuria uudistuksia vuosisatojen aikana. Linna on nähnyt Ruotsin, Venäjän ja Neuvostoliiton vallanvaihdot. Se palveli eri aikoina myös sotilastukikohtana ja vankilana. Tänä päivänä linna toimii Saarenmaan museona. Täydellinen paikka sukeltaa Viron rikkaaseen historiaan keskiaikaisessa miljöössä. Merispa Kuressaaressa aamupalaraportti. Kyllä 5 tähteä myöskin tänne. Kuitenkin jos siihen eiliseen vertaan, niin otetaan pienet miinukset. Mistähän se miinus tuli, en tiedä. Taidan olla vaan aika vaativalla päällä. Oli se ainakin se, että aluksi oli rauhallista, sitten pamahti joku porukka sekoilemaan. Eli se siitä rauhasta. Nakkeja ei ollut, oli vurstia. Nakkimiinus pieni, mutta toki kokonaisuudessaan ihan aivan loistava. Joo, ehkä saa vähän pestä pyörää sitten kun pääsee. Tuollakin kasvaa joku panan pesä. Jaahas, se on uutta päivää. Kello jo 10:30. Näyttiköhän taas vähän, että jossain vaiheessa sataa. Niin tietysti kovat oli toiveet, että tää päivä olisi mennyt ilman sadetta, mutta taisi olla turha toive. No, eipä näille keleille yhtään mitään mahda. Pitää vaan muistaa, että nyt voisi laittaa sadevaatteet heti kun tulee ekat pisarat. Näytti kuitenkin niin laajalta se sadealue tuossa tutkassa, että turhaa sitä. Kuitenkin on pitkä ajopäivä, niin ei kannata kastaa tässä alkuvaiheessa. Tulee vaan liian ikävät loppupätkät. Mut ei siinä, lähdetään Saarenmaata tutkiskelemaan. Vironpoja tiet taas huonossa kunnossa. Ei, hyvä, tulee vähän ihan ok tämmöiset pätkät. Ei oo kuitenkaan liian raskaita sellaista kyntämistä ainakaan toistaiseksi. Tulee vähän lämminkin. Heti kun menee vähän isotietä, niin vähän meinaa tulla vilponen, mutta katsotaan nyt sit mitä täältä tulee.
Ei ikinä saisi sanoa, että on Lepposta hyvää tietä, kun sitä ei taas tiedä yhtään, mitä sieltä tulee. No, tää nyt näyttää vielä ihan. Täällä ei ole vettä varmaan eilen tullut ihan älyttömästi. Sitten tää, ihan pitkälle tää jatkuu. No, näet tuolta. Parina päivänä tullut vähän revitty tätä jumista jo, niin se ei ole kaikista mukavin puuha. Jospa koittais ne kohdat tänään välttää, mutta eilenkin oli yhdessä paikkaa jo. Ajattelin, että käännen takas, mutta eihän mä päässyt enää takas. Siinä ei paljon vaihtoehtoja sit ollut muuta kuin että takkia pois ja ypärää vähän pois ja sitten raivon kasvaa repimään. Auhallista on. Ai niin, yksi tärkeä juttu. Pojalle vien aina kivereissuilta. Täällä on ainakin vaihtoehtoja. Pangan jyrkänne on osa yli 20 kilometrin pituista Silurin kallioseinämää. Jyrkänne kohoaa paikoin jopa 21 metriä merenpinnan yläpuolelle. Alueella on ollut merkitystä myös paikallisessa kansanuskossa. Jyrkänteen reunalla on entinen uhripaikka, jossa muinoin tuotiin lahjoja merelle. Pangan jyrkänne yhdistää luonnon kauneuden, geologian ja mytologian, ehdoton pysähdyspaikka Saarenmaan matkalla.
Lähtisiköhän tästä kämppä halvalla. Tästä tultais sisälle. Vähän jyrkät portaat. Tässä on eteishalli. Vähän avonainen katto. Tossa voisi olla vaikka lastenmakuuhuone. Kyllä. Vessa tulisi tosta ja kaikki likavedet valuis. Ai vittu, ne menee suoraan lasten. Siellä on vettä, se on kylpyamme. Sielläkin on vettä. Se on spa-alue siis, ei se ole pelkkä kylpyamme, vaan selkeä spa. Tämmönen tää on. Jääkööt menemättä. Noniin, taas ollaan näissä paikoissa. Tuntuisi olevan aika kova pohja. Aika kova pohja tuntuisi olevan. No, sitten kun tän ekan meet, niin mitä sieltä tulee taas vastaan? No, jos ekan pääsee tonne suuntaan, niin pääsee sen aina takaskin. Katsotaan vielä kartasta. Aina jännittää noi kohdat. Mikä siinä on? Tää on yhtä uittamista näköjään. Keli ei oo mitään lämpimin, mut kovin tää lämmin tulee. Aidat on hienoja. On tosi paljon tällaisia kiviaitoja. On vähän nähty vaivaa, kun lätkitty kasaan. Näkärannasta menee tällä hetkellä tie.
Siitä alas sitten. Sormi lipee kytkimältä ja tiikeri lähtee lentoon. Ihan vakuutusyhtiö sanoisi, jos sanoisi. Tiikeri on Itämeressä. Ihan sitä pehmeitä hiekkaakin. Sitä mä mietin, että missä se tie menee. Kai se on tämä. Otetaan tosta vähän luistoestoa pois. Mites tästä sitten taas pääset liikenteeseen? Tapeille. Tapeille jotenkin ylös äkkiä kakkosta. Saappaasta vedet sisälle. Sen verran syvää.
Sörven majakka. Saarenmaan eteläkärjestä kohoaa yksi Viron tunnetuimmista maamerkeistä, Sörven majakka. Ensimmäinen majakka rakennettiin jo vuonna 1646. Se auttoi ohjaamaan laivoja turvallisesti Itämeren kapealla reiteillä ja oli tärkeä merenkululle etenkin Ruotsin vallan aikana. Majakka tuhoutui toisessa maailmansodassa ja nykyinen 52 metriä korkea betonitorni valmistui vuonna 1960. Se on yksi Viron korkeimmista majakoista ja näkyy jopa 40 kilometrin päähän. Tänä päivänä majakka on avoinna yleisölle. Sieltä avautuu henkeä salpaava näkymä merelle ja Sörven kapealle niemelle. Täydellinen paikka historiaa ja horisontteja rakastaville. Jaha, alkaa ole ajopäivä pulkassa. Aika vilponen tuli tossa loppuun kohden. No, kyllä sitä vaatettakin sit jo piti lisätä jossain kohtaa, mut eipä se nyt lämmin tuu. No on tää nyt 11, tuolla oli 8 astetta siellä majakalla, niin siellä oli vähän vilponen. Muutenkin alkoi olemaan vaan ajamista sit. Ei ollut oikein pahoja paikkojakaan tossa lopussa enää. Niin ei päässyt semmonen lämpökään tulee. Sitten vaan etsimään hotelli. Nyt on uusi tuttavuus hotelli. En oo aikaisemmin käynyt. Eilisessä olin ollut aikaisemmin. Katsotaan miten tää onnistuu. No niin, täällä on 20 rajoituskin. Tääkin välillä touhuu ja ohi.